Ja taas on aika laittaa jalalla virallisesti. Antakaa virallisen rytmin viedä mennessään. Tahdit tarjoaa alivaltiosihteeri, Suomen virallinen ohjelma. Hei vaan kaikki nuorekkaat radion kuuntelijat. Nyt alkaa nimittäin jälleen entisten nuorisosäätiöläisten sävellahja. Kuntavaalit ovat tulossa ja kuntavaalikampanjat ovat meneillään. Niinpä hätää kärsiviä rahan tarvitsijoita riittää kaikkialla Suomessa, joten tänään keräämme jälleen alle 1500 euron summia ahdingossa oleville kuntavaaliehdokkaille. Ja miksei isompiakin summia, jos käyttää tekaistua nimeä. Ja mennäänpä haasteisiin. Joukko hämäriä liikemiehiä massiivisine rakennussuunnitelmineen haastaa entisten nuorisosäätiöläisten sävellahjaan kaikki elinkeinoelämän intressejä ymmärtävät kuntavaaliehdokkaat ympäri Suomen. Tule mukaan oman tunnon hinnalla! Rehellisten maakunnan miesten tuki ry haastaa entisten nuorisosäätiöläisten sävellahjaan lautakasan hinnalla taulukauppoja viisissä viime vaaleissa tehneet demokratian ritarit puoluekantaan katsomatta. Ilman taka-ajatuksia, totta kai. Nyt kaikki puhtain purjeen vaalivoittoon. Haastan kaikki AY-liikkeen intressejä ymmärtävät kuntavaaliehdokkaat vasemmistolaiseen puoluekantaan katsomatta entisten nuorisosäätiöläisten sävikseen yksityiskoulun pesukoneiden hinnalla. Viime viikonlopun saunaillasta jäi mukavat muistot. Muistattehan mitä kaavoituksesta sovittiin. Nimimerkki Vink Vink. Kauppa se on, joka kannattaa, eikö niin? Kirjoittaa kauppa- ja huoltoasemaketju ja haastaa kaikki paikallisten pienyrittäjien jyräämistä vahvemman oikeudella kannattavat kuntavaaliehdokkaat. Entisten nuorisosäätiöläisten sävellahjaan kantabonus etuasiakaskortin hinnalla. Tehdään teidänkin taajamanne eläväksi meitä hyödyttävällä yhteistyöllä. Hämärien säätiöiden Suomi Finland haastaa entisten nuorisosäätiöläisten sävellahjaan talousseminaarilipun hinnalla kaikki säätiömieliset kuntavaaliehdokkaat äidinkieleen ja valtuutetun asunnon todelliseen vuokratasoon katsomatta. Toivekappaleena on Ison rahan Antti ja Kulturfondetin Anders. Tavat. Ahlas, salamat, Sastamalassa lataavat. Ja miten Sastamalassa tavataan takaperin? Kuunnellaanpa. Tavat. Ahlas, salamat, Sastamalassa lataavat. Viikon toinen virallinen palindromi. Imortnina Menilani Otnoviin. Elluni malli, olipa alli. Onnea haen noilla apiloilla minulle. Ja haetaanpa onnea myös takaperin päin. Elluni malli, olipa alli. Onnea haen noilla apiloilla minulle.